Jaha, päivä. Seuraava filmi on tehty kaupallisessa yhteistyössä Huuliken kanssa. Huulike.com. Eli sieltä lähestyivät minua ja tarjosivat akkua käyttöön. Katsotaanhan minkälainen akku siltä tuli. Eli tuommoinen virma. Akkuhan tuli Saksasta. Kiinalaisia akkuja. Mitäpä sitä ei Kiinassa tehtäisi. Kuplamuovia löytyy ainakin ja tuon näköinen akku. 12,8 volttia ja 100 amperituntiahan siinä tässäkin on. Mutta nytpä on se Bluetooth-akku. Tätähän minä vähän kaipailin ja nytpä mulla täältä semmonen oli. Aika pitkälti ihan ne samat speksit taittaa olla kun näissä yleensäkin on. Tässä on tuo IP-luokka on 67, eli eikö sen periaatteessa sopi vaikka vetteen hetkeksi upotta ja ei pitäisi mennä vielä ihan kappaleiskaan. Mutta joo, nostetaan akkupöydälle ja teknisiä tietoja itse kukkin voi ehtiä ja kaivella. Tuossa on varmaan eväspussukka. Joo, nostetaanpas akkupöydälle. Toiselle jalalle kanssa. Ei nyt tehdä mitään superhienosteluvilimiä, niin kuin ei nyt yleensäkään ole tehty. Niin siinä. Semmonen akku. Livepo. 4 ja luutuutti. Mitähän painis? On tuo yli 10 kiloa. Vähän kookkaampihan tuo taittaa olla. Miten se edellinen akku oli? Ja navaat on tässä näinpäin. Tulkos teillä mitään ruuvia tai mitään missä? No onhan siinä ruuvitti. Paljonkohan oli tämän akun paino? Pitääpä tutkia noita lappuja sen verran. Sehän se on semmonen tärkeä ominaisuus. Tai onko se käynyt tärkeä? Pian asioita virtoa riittää. Luettahan nyt sen verran tätä opusta, että mitä tämä sanoisi. Eli IP67, niinhän mä taisin sanoa. 13,4 kiloa näkyy paino olevan. Tämä on pikkusen kookkaampi, mitä on se edellinen akku. Mutta muuten mennään ihan samoilla hommilla. Sieltähän niitä löytyy netistä lisätietoja, jos joku niitä haluaa sitä katella. Joo, otetaanpa se mitata mittarilla, että onko sillä mitään volttilaisia. Ja laitetaan vaikka latuuri ihan ensi alakkuun. Katsotaan, saadaanko me ladattua sitä mitenkään. Joo, pyöritelläänpäs nuo nappoihin nuo pultit paikalle. Ja katsellaan sitten vähän yleismittarilla, että mitä se sanoo? Yleismittari. Katso, mä räjähän silmiin. 13,09. Eli kyllähän siellä virtasta meillä on. Mitenköhän osattaisikohan me käyttää sitä. Bluetooth-ominaisuutta. Minäpä harjoittelen sen tuossa ja nähtäisikö myös sillä, että paljonko sillä varastilla on rosentteja. Eli tiellähän meillä on ohjeet ihan selvästi. Selvästi tuolla QR-koodilla tai ihan App Store mennä. Joo, minäpäs lähden sen kahtomaan. No niin, onnistuneesti myös piästi appin sissä ja
Ei näköjään tarvitse rekisteröityä, että pian se on ihan kahtelemaan. 75% siellä on tuota lattaustasoja. Sehän on ihan jees. Lämpötilat sillä näkyy ja paljon kaikkea muutakin, mistä en minä tajua höykäsen pöllästä. Ainakaan näin tässä vaiheessa. Mutta joo, minä otan tämän kokkeella myös lattaaksi. Mulla on tuommoinen laturi tuossa, että ruppaisiko se sillä lattoamaan. Joo, eli tämmöisen halavan laturi hommasi ja tämä on Lifepon 4 käyttöön kääväinen laturi. Ei joku 10-ampeerinen, että eihän se nopea toki oo, mutta tuota joka tapauksessa sillä pitäisi lattaa onnistua. Milläs tämä mänttiin tämä? Tullus livepot ja sitten laitetaan johtoseinne. Tämäkin näyttää lämpötilat sun muut olevinna. Minäpä jätän tämä nyt lattaatumma ja jatketaan tuossa kohta. Joo, ja otin nyt tuon vielä tuossa tuon Bluetooth-yhteyden ja appin siihen. Ja siellä lukkoita 2 tuntia ja 42 minuuttia. Ois sen mukaan se lattaas aika, että se olisi täällä. Katota, mitenkä se toteutuu. 17.04 on kello tällä hetkellä. No niin, tunninpa se on nyt ladannut tuota akkua tuossa. Ja katsotaanpas tuolta äpistä, että mitä se näyttää. No sinnehän on 75 oli lähtiessä, eli 10% sinne on tullut tuntiin lisse. Eli laturi meillä toimii ja akku ottaa vastaan virtoa ja äppikin näyttäisi toimiva ihan jees. Joo, en nyt aja ihan täyteen ladatakaan tätä. Lattailenpahan sitten, jos kovasti tarvetta tulloo tuossa vennelyhommassa tai muussa, niin en nyt jätä tätä yksinään tänne laturiin. Mutta millähän me kokkeltais tätä, että moottori ois tuossa lattialla ja no mitähän se tuo diesellämmitin, niin käypikö tämä diesellämmittimille? Ottaako se startatessa mitenkä kauhiasti virtoa? Räjähtääkö tämä vai mitä tämä tekee? Siinähän me voitais kokeilla. Eli siinähän meillä olisi tuo Fevorin tuo lämmitin ja. Tänne pitäisi vaan haaveleuvat suhattaa jotti nyt. Ne. Jouduttaa rakentamaan pikaisesti tämmönen testifenkki. Meiltähän tämä käy. Tuonne johot sitten paikalle. Viime talvena mitä tätä nyt käytin, niin eihän mulla akku ollut. Tai oli akkukin jossain vaiheessa, mutta sittenhän minä hommasin tämä virta lähteen. No en tiedä kumpi kun se nyt parempi. Akkuhan se olisi aina varmempi. Just sen takia, että jos mä siis on parhaana toinen haaveleuko. Ei ookko. Takaisku tuli nyt. Minne se on lentänyt? Hajoosko se äsken vai eikö meillä ollut? Sehän lähti irti sekki. Joudutaan sekki korjaamaan. Niin ei ole hyvä tuo. Välttämättä tuo
Kun tuo virta lähde, että jos sähkökatko tosiaan kääpi, niin mitenkäs se tämä lähti tästä? Jos on tuolla. No voi hyvä. Saisinko mä sen tuolle? Ruto osteli tuo miten? No, suohaahan se nuin tuohon tuolla lailla kiinni. No, eiköhän myös saada kytkettyä se. Toitetaanpa siihen akkumulaattori. Suotaisiko me vaan jotain niitä patentoitua nyt tällä Leovalla, vai pannaanko me se tuonne? Se on. No sehän on siinä. Sitten. Plussa tuonne. Noin. Nyt pitäisi virrassa olla. Löpöä on. Kuinka tämä lähti käänti? Kukaan muista? Ei oo sulaketta tuo. Ei puutu kuin sulake. Otetaanpa sulake. Johon niin on tarvittu sulakettakin. Pallaako sulake heti? No niin, virta tuli tänne. Tähän ihan se appi oli, mutta kun en nyt muista, että start heating. Löysin tämän kaakosijaitimen. Tämähän hävisi viime talvena. Nyt minä sen löysin. Testataan nyt, että mitä tapahtuu. Kyllähän se taittaa lähteä pyörin. Kyllähän se toi. Putki lämpii ja... Eihän se ota virittoa, kun käynnistysvaiheessa oikeastaan niin kuin enemmän. Hyvin rupas lämmintä puskelta. Toimii tässäkin käytössä ihan hyvästi. Mutta pian asia siihen venekäyttöönhän tämä toki tullut. Että... No vielä tänä syksynä ehkä kerettää veneilemään. Oikein hyvin humissa. Joo, kylläpä tuntuisi akku ihan näiltä osin pellova olevan. En nyt sen kummasemmin ruppe tuon akuun mitään tietoja lukemaan tuota kirjoista tai nettisivuilta, että jokainen löytää ne sieltä, joka haluaa niitä ehtiä. Eli 12,8 volttia, 100 amperituntia ja Livevo 4 akku ja Bluetooth ja holike.com. Esimerkiksi siellä niitä on. Joo, minä vaan sammuttelen pois. Tuhlata nyt kallista dieseliä. Eipä siinä. Palataan asiaan. Ei kun hei.